Sä oot ekat päivät, sä oot silleen huu, holo, holo, holo. Sit toka päivä sä oot fuck it, sit noin ihan Yle. Hello, se on Demoninen täällä ja mun kanssa Kledos tällä kertaa. Ennen kuin Kledos pääsee vetämään Yle X Liveään, pelataan 5 sekunnin haastetta. Korteissa on kysymyksiä. Jokaiseen kysymykseen on 5 sekuntia aikaa vastata 3 ensimmäistä asiaa, mitkä tulee mieleen. Onko ymmärretty? Sä voit kysyä ensimmäisenä, niin mä näytän sulle esimerkki suorituksen. Onks tää niinku harjoituskierros? Ei, kaikki ei, pisteet suoraan, on jo pelissä. Oh shit, ai. 3 parasta suomalaista räppäriä. Kledos, Mika Gabriel ja sen lisäksi Cheek. Mä meinasin, onneksi tuli tarpeeksi lähelle, mun meinas tulla semmonen, että kuka räppää et. Sillanpä ei, no niin. Mä en oo räppäri, mut. Ai jaa, mikä sä sit oot? Kledos. Jos te haluatte olla isona räppäreitä, se ei enää riitä. Teidän pitää haluta olla Kledoksia. 3 muusikkoa, kenen kanssa haluaisi tehdä biisin? Tupac, Michael Jackson ja Kurt Cobain. Sä sanoit, kenen kanssa mä haluaisin tehdä. Niin. Niin, ei kenen kanssa mahdollista. Miksi just nää? Koska ne on legenda, ne on leijoja. Mä kyllä haaveilisin, Tupachan on ainakin heittänyt hologrammikeikan joskus. Niin. Tavallaan Kledos feat Tupac hologrammi. Kyllä mä tulin sistäkin kattoo. Ois leijon. Äijä vuora. 3 keltaista asiaa. Aurinko. Ei oo keltainen. Ja sit ohi... En mä voi tommoseen kysymykseen jäätyä. Ja tiedätkö, miksi mä jäädyin? Mä haluan selittää tätä sulle. Ensinnäkin aurinko on keltainen. Mut sit mä aloin miettiä niitä teletappeja, kun niillä on se aurinko siellä. Ja mä en tiennyt, kuka on keltainen teletappi. Mä en tiedä, mitä teletappeista, mut kyllä. Hipsu, Laala, Pai, Tiivitaavi. Ja joku niistä on keltainen. Komma alle kuka. Sulla on mahdollisuus mennä johtoon. Oi. 3 sovellusta, joita et voi poistaa puhelimestasi. Puhelinluettelo, Safari ja kamera. Mut eikö se ole ihan niinku käytännössäkin, että puhelinluetteloahan ei voi poistaa? Ei niitä poista, ei niitä voi poistaa. Mitä sovellusta sä käytät eniten? Varmaan Instagram. Tiedätkö, me muuten itse asiassa katsottiin yksi päivä sun ekaa Instagram-kuvaa. Eka Instagram-kuvaa. Muistatko sitä? Siis niinku ihan eka. Ihan ekaa. Mistä sä voit tietää, mikä mun eka Instagram? No kun mä menin sinne alkuun. Niin. Meillä siis tää... ei ihan eka, koska kyllä mä oon poistanut mun ihan ekat Instagram-kuvat. Luulit, että se on mun ihan eka. No mä luulin, että se on sun ihan eka. Ei. Tiedätkö, minkä mun eka Instagram-kuva oli? Siinä luki Eating Shit with Fellas. Sitten mä olin tälleen... Siinä oli iso pizza näissä mun näin. Se oli 2013. Ja miksi sä poistit sen? Se oli vähän... Se oli... 3 asetta dinosaurusta vastaan. Rynnäkkökivääri, veitsi ja räjähteitä! Pau! Pau! En mä kyllä tiedä, mitä mä tekisin veitsellä ja minkälaista dinosaurusta vastaan. Mä sanon se, teet skidit, teet minidinosaurus. Se va... Tai T-rexi, sillä on lyhyet kädet. Mä en pistää sitä, niin se pääsee mun kiinni. No niin, let's go. 3 tyylikkäintä suomalaista julkista. Minä, Theo Fuego, Essu 12. Musta tuntuu, mulla oli jäänyt tää muutenkin pari kertaa. Ei oo, mä oon aina auttanut. Ah, tää on joukkuepeli. Mä oon täällä sua varten. Homeboy. Sä voit kysyä. Joo, vikoi mennä. 3 tapaa tuhota valkoiset kengät. Festarit, suklaa, kastike ja räjähteet! Kuka sulla on räjähteet mielessä? No en mä ajattelin niitä dinosauruksia edelleen. Dinosaurukset on myös loistava tapa tuhota valkoiset tennarit. Siis musta tuntuu pahat. Mä oon kattonut sun niitä luulakseni ensimmäisiä Instagram-kuvia. Mut siis mä en oo aikuisiällä ikinä uskaltanut ostaa valkoisia kenkiä. Mulla ei oo vastuullisuutta niin paljon, että mä selviäisin niiden kanssa. Se on kyllä oikeassa ihan sikapaha. Just jos ostaa jotkut forset, tietsä. Sä oot ekat päivät, sä oot silleen huu, holo, holo, holo. Sit toka päivä sä oot fuck it. Sit noin ihan... 3 tapaa tervehtiä. Tervehtiä. What's up? What's Gucci? How you doing? Yeah, smooth! Miten sä tervehdit noin normaalisti? Hei. Hei. Musta tuntuu, että sä oot aina ihan noin virallinen. Hyvä. Suora kysyy. Haluatko keksiä päästä? Sä näytit siltä. Oikeesti. Saaks tolle tehdä? Saatko keksiä päästä, jos saa? Tehdään se ihan vikana. Okei. 3 asiaa, joita teet yksin kotona.
Katson telkkaria ja kuuntelen Kledosin musaa ja katon YouTubea. Sä toit mennä vähän summerin päälle. Kyllä, Sale. Se johtuu sun hyminöistä. Ei oo kielletty. Jos mä otan vaan kysymyksen. Joo. Kolme maata, joita haluaisit hallita. Hallita. Vatikaani, Brasilia ja Madagaskar. Minkä takia nämä valtiot? Koska ne on kolme valtiota, missä mä haluan käydä ja sit tietysti ajan myötä vähän hallita niitä vähän. No. Sille skidisti. Ja eikö käytännössä, jos hallitsee Vatikaaniin, niin on jo niinku paavi? I'm the paavi of this rap game. Mä vedän vähän mutkiin suoraksi, mut tep help. Sit sä omasta taas keksii kysymyksen. Ei. Kolme positiivista asiaa musta. Ei, kuunta, mennään kolme negatiivista asiaa musta. Liian ystävällinen, typerä hyminä ja liian hyvän näköinen. Noni. Mä käänsin posit negaks, mut hei, negat voi kääntää kans posiksi. Noni. Kysymys äijälle. Tää on vaikee. Tää on pitkä. Okay. Kolme paikkaa, jossa sä et vielä ole käynyt, mutta sä oot käynyt 10 vuoden päästä. Tuossa on mitään vaikeita. Lossi, Brasilia, Australia. Ja 20 vuoden päästä voi olla, että sä hallitset sitä Brasiliaa. Kiitoksia, Kledos. Hei, thank you. Yksimielisellä hyminä Tuomaronilla. Veikkaan, että voittaja löytyy tästä kulmasta. Kiitoksia, Kledos. Jatka lähtee nyt painaa yläksi liveen. Pidä hauskaa. Kiitos. Ja meissä kattoo sitä. Yle.